Medialukutaitoja kehitetään parhaiten laadukkaan mediakasvatuksen avulla. Laadukas mediakasvatus on tavoitteellista vuorovaikutusta, jossa osapuolina ovat kasvattaja, kasvatettavat sekä mediakulttuuri. Usein, erityisesti aikuisilla, kasvatus on itse itsensä kehittämistä osana elämänkulkua. Keskityn tässä videossa kuitenkin ammatilliseen mediakasvatukseen. Kasvatus pohjautuu, tiedostaen tai tiedostamatta, aina tiettyihin arvoihin ja periaatteisiin, niin myös mediakasvatuksessa. Mediakasvatusta toteuttaessa on siis aina aiheellista pohtia, mihin tällä toiminnalla pyritään. Mediakasvatusta tehdään yhdessä. Jokaisella pitää olla mahdollisuus vaikuttaa tekemisen suunnitteluun omista lähtökohdistaan. Parhaimmillaan mediakasvatus on osallistujilleen merkityksellistä sekä tässä ajassa kiinni, samalla tulevaisuuteen katsoen. Mediakasvattajan omaa ammatillista kehittymistä on hyvä tehdä esimerkiksi verkostoitumalla muiden toimijoiden kanssa. Verkostoitumiseen on mahdollisuuksia esimerkiksi nettiyhteisöissä, yhteisissä koulutuksissa ja tietysti työn arjessa. Mediakasvatuksen laatuun voi vaikuttaa omaa toimintaa arvioimalla ja sen perusteella työtä kehittämällä. Tutkimus sekä tutkitun tiedon hyödyntäminen suunnittelussa ja päätöksissä on tärkeää. Alan tutkimusta tehdään niin Suomessa kuin kansainvälisestikin. Tutkittu tieto auttaa meitä ennakoimaan ja seuraamaan maailman, yhteiskunnan ja kulttuurin muutoksia ja ottamaan ne paremmin toiminnassa huomioon. Laadukas mediakasvatus edistää ihmisoikeuksia, tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta sekä luo edellytyksiä kestävälle tulevaisuudelle.